kai varmasti tule onnistumaan, mä luulen niin. No line of fire. No line of fire. No line of fire. Ei onnistu. Joku teistä pakko onnistua, Oscar, sinä olet meidän sankarimme, ammu sinä. Ampuu omaa vielä. Ees mikä ei. No yhden se sai osuttua siihen, mut se ei riittänyt. Tos pitänyt ottaa Oscari pois tieltä. No, ihan sama. Tosta vaan lisää tulta mulle. No, ja nyt räjähtää oma sinne. Ei kuollu. Pian säkä kävi, että se savu peittää muuten ton cyberdiskin näkyvyyden, mut ei varmaan toi yks pallopaikku näkee meidät vielä. No, kuolemi. Ai. Eikä. Ei voi mitään. Tässä nyt tulee pahasti tappioita, kun tää on pimeä. Ja possunaama kuo siihen. Voi harmin paikka. Mun pitää alkaa tehdä omia reittejä tässä kentän aika. Kyllä on vielä hengissä jotenkin. Se on vähän haipakoilla, että se kuolee. Vielä on paljon ufoa jäljellä. Ufoja kuerkkiä. Menee ihan soolona tonne katulamppujen viereen, jos se pääsee vähän turvaa sieltä. Okei. Okay. Ufo. Eipäs... Me ihan karkuu vai läkyykkymässä. Jaa, sieltä tulee selästä joku. Voi että. Sinne kolmeen parhaimmat tyypit. Se on keskellä savu toikin kei. Jaa, kyllikki. Vai kyllikkö se oli? Pahat tappiot tähän asti tullut. Aivan kauheat. Onneksi oli siviilies. Yrittää nyt kylliin saada henget, vaikka se on jo kärsinyt tarpeeksi. Koita mennä sen ihme kaupan viereen siihen. Noin. Hemmetti, kun ne sai noin paljon meidän X-Con-tyyppejä pois. Ja siellä on niin. Jaa! Ainakin riittää aikaa tappaa näillä. Jumalauta. No, nyt on paniikissa joku niin paljon tyyppejä kuollut tähän kenttään. Voi. Kyllikin vetää viimeisiä, kun se on... saanut haava mitteen. Noin. Tuoda noin. Odotaan uusiksi. Tässä nyt ei ole kyllä mitään järkeä enää jatkaa, mutta... Ihan siis mahdoton määrä kuolloita äsken, että... En tiedä, onko järkeä sitten jatkaa. Odotaan, jos kapteeni melkein kuolee, niin... Joo. Tästä voidaan jatkaa. Ilman suurempia lossia. Yksi on kuollut tähän mennessä. Jotta pitää turhia riskejä tässä. Siviilejä saa kuolla, mutta noit omi XCOM-tyyppejä ei missään nimessä. Ihan vaan siitä syystä, että tää moraali tippuu ihan nollaan ja sit mä pystyn jatkamaan näitä kenttää niinku missään nimessä. Helvetti! Olis sittenkin pitänyt loudata tää paska täyteen niitä hemmetin rodeja. Aha. Rodeja, jotka valasee tän tien, mut... Mistäkään toikin kaveri äsken ampu, hei. Nätti frägikyllikki. Sinä menet lataamaan tuohon. Pitää mennä Kyllin kanssa pois tosta Line of Fireista, koska siinä on ihan eessä. Ja Sokro sama juttu. Mennään pois tosta eestä, että... Ei, sieltä nyt kuten just tulee. Siis vaikka... Siihen kyykkyy. Noin.
No nyt murha mielen nää eilen. Unconscious. Okei, se ei kuollu, mutta toi ilmeisesti naatti, se ei ollu niitten tainotusansa. Ainakin, no, en mä todellakaan toivo niin. Oli se naatti. Ikävä kyllä. Hei! Sakra tappaa viimeisen tyypin tässä. Noin. Mitäs tää? Tuolla. Jännä paikka. No joo. Uhrauksia täytyy joskus ottaa. Saakka nyt vähän uhrasit tässä. Ei voi mitään. Jaa. Samun keskeltäkin näkee ihan tolleen kylmästi. Tää räjäyttää varmaan koko bensa-aseman paskaksi. Hyvä. Hyvä. Sä tappoi sieltä taustalta jonkun paskiaisen. Voi. Niillä on käynyt tuuria tässä matkan varrella pihulla. Ei! Kuka siellä? Kuole pois. Possunaama menee eteenpäin. Jee! Ei! Possunaama kuolee nyt! Aha. Mennäs pois tosta hemmetin tulesta. Noin. Ammu sitä. Ihme, kun sä oot kuollu. Just ei ylettynyt toi hemmetin räjähys siihen. Hyvä näin. Jatketaan eteenpäin. Aha, siellä on joku. Ilmeisesti erittäin suutuksessa oleva enemi. Ei, kylli kuoli. Nöö. Kylli. Helvetti. Hän taisteli hamaan loppuun asti, mutta ei se riittänyt. Meidän kapteeni on kuollut. Ei enää savun kesken yhtään mitään. Vielä on ehkä yksi tai kaksi elämää. Olis kaikki meidän sankarit tässä kentässä. Sakrolla on vielä mahdollisuus selvitä hengissä, jos minä jotenkin pystyn tämän pelaamaan loppuun asti silleen, että mä löydän sen vihun tarpeeksi nopeasti. Koska sillä on vuotava haava ja se kuluttaa energiaa joka vuoro enemmän. Se kohta kuolee, jos ei pääse lääkintään miehelle. 8 HB. HB. Siellä näkyy. Ainakin kuti. Vihu ei näy missä. Dip dip. 1 HP per vuoro, sillä menee 7 vuoroa jäljellä siis. Se on tossa se yrkki. Mitä helvettiä? Nyt se ampuu tuolta. No! Ei Sakro ikinä tätä näe, kun se on aita ees. Pakko se on nähdä. Se on varmaan semmoinen hemmetin cyberdiski. Niin mua saa niin kuvitella. Ne oli oikein liimautu tonne aidan taakse noin cyberdiskit. Ammu siihen, noin. Mene vähän perään. Noin. Jos tää... Yasugashi okamotomotoula okoja laulaa. Jos tää näkis. Yes. Okei, se on pallopää. Hyvä. Oliko se viimeinen? Ei, koska sillä on toinen. Sagra! Hyökkäys! Toinen pallopää. Ei! No! Elä sinne me! Ei, me painoa vahingossa perhana tota kyykkynappulaa. No! Aita suojaa sinua. Ei! Kato, siviili on tulossa meidän alukseen kyytiin. Ei nyt käy päänsä tommonen. Oskar, sä oot meidän sankari. Ainakin niin mä luulen. Ihan autio paikka tossa ja... Ja sit oikeesti ei tiedä missä se liikkuu. Okei, missäs tommonen paikka oli?
Missäkään se ammus? No siinä on ainakin yksi. Nyt et kyllä pääse enää hengissä tästä. Jos sä nyt osuisit siihen, kiitos. Se oli viimeinen. Voi, meidän ryhmähenki kuoli. Niin paljon XCOM-tyyppejä tippu tässä matsissa. Ei voi mitään, se on pakko hyväksyä, että... Kyllähän sodassa ihmisiä kuolee. Mikkelis Mokkelis oli perällä hengellä, kaikki muut kuoli. Voihan paska. No, ei. Ei se mitään, kaikki voi korvata. Alienkraft consists of three main components. A power source, a navigation system, and a hull built from alien alloys. The hull is specific...